Me lähdetään sinkkuristeilylle! He ovat täällä taas. Malja mestareille! Reni Harlinin elokuva. Sä et taida Antti tietää kaikkea sun isästä. Nyt rauhututa! Siis mitä täällä tapahtuu nyt? Täällä pätevät viidakon lait. Aku Hirviniemi, Jaajo Linnonmaa, Sami Hedberg. Luokkakokous 3. Koko perhe joutuu häpeämään. Niin. Minä häpeän. Lapsi häpeä. Koirakin häpeä. Vain elokuvateattereissa.